Education Finland Award. Kilpailusarjassa etsitään Suomen parasta koulutusvientiratkaisua. Voittajan valitsee tuomaristo, jonka puheenjohtajana toimii Tuomo Puumala. Kilpailun esiraati on valinnut finaaliin 5 ratkaisua. EduTen. EduTen Oy. EduTen on digitaalinen tekoälyä ja oppimisanalytiikkaa hyödyntävä pelillistetty oppimisalusta. EduTenissä on yli 500 valmista oppituntia, jotka sisältävät yli 200 000 pedagogisesti laadukasta tehtävää matematiikan oppimisen ja opetuksen tueksi. EduTenin taustalla on yli 17 vuotta tieteellistä tutkimusta, jonka perusteella EduTenin viikoittainen käyttö parantaa oppimistuloksia, opettajien hyvinvointia ja oppilaiden motivaatiota. EduTen Oy vie Turun yliopistossa kehitettyä oppimisanalytiikkaa maailmalle. EduTen tarjoaa oppilaille tehtäväpohjaisen ympäristön, jossa laskutoimituksiin pohjaavat tehtävät on laadittu innostavalla ja parasta oppimiskokemusta tukevalla tavalla. EduTen auttaa opettajia hahmottamaan lasten heikkoudet ja vahvuudet vaivattomasti. Hey Schools! Helsinki International Schools Group Oy. Hey Schools tarjoaa suomalaiseen varhaiskasvatussuunnitelmaan perustuvia tuotteita. Hey Schools -päiväkodit toimivat lisenssimallilla, johon kuuluvat pedagogiset sisältösuunnitelmat ja materiaalit, oppimisympäristökonsepti sekä paikallisen päiväkotioperaattorin tuki Hey Schools-konseptin toteutuksessa. Hey Schools Toolkit mahdollistaa suomalaisen varhaiskasvatuksen implementoinnin digitaalisella opetussuunnitelmalla. Hey Schools Teacher Diploma tarjoaa globaalisti opettajille noin 25 opintopisteen laajuisen opintokokonaisuuden varhaiskasvatuksen ja suomalaisen pedagogiikan perusteista. Suomalainen Hey Schools -varhaiskasvatusmalli tähtää kokonaisvaltaiseen oppimiseen. Varhain istutettu oppimisen ilo seuraa ihmistä koko elämänkaaren ajan. HowSpace. HowSpace Oy. HowSpace on vuorovaikutukseen perustuva oppimisen ja organisaatiokehityksen digitaalinen yhteistyöalusta, joka hyödyntää tekoälyä. HowSpace on suunniteltu erityisesti fasilitaattorivetoisiin työpajoihin ja tapahtumiin. HowSpaceissa voit rakentaa vuorovaikutteisen matkan, joka tukee ja edistää organisaation kehittämistä, isoja muutoksia ja kehityshankkeita. HowSpaceissa jokainen yhteisön jäsen voi osallistua yhteiseen kehittämiseen vaivattomasti ja kokea tulleensa kuulluksi. HowSpace tukee sekä eriaikaista että samanaikaista työskentelyä verkossa, lähikohtaamisissa ja hybridityöskentelyssä. Kids Science. Tiede on lasten leikkiä. Kids Science tukee lasten tieteellistä ajattelua leikillisen oppimisen avulla. Maapallo tarvitsee kriittisesti ja tieteellisesti ajattelevia ihmisiä, ja tieteellisen lukutaidon perustukset rakennetaan jo varhaislapsuudessa. Leikki on kaikista tehokkain keino rakentaa pienten lasten ymmärrystä tieteellisistä ilmiöistä. Kids Sciencein tarina alkoi Helsingin yliopistossa tehdystä akateemisesta tutkimuksesta, jossa kehitettiin tarinallinen tiedekasvatusmalli 3-8-vuotiaille lapsille. Kids Science tarjoaa ratkaisuja sekä koulutusta että tuokiomateriaaleja, joiden avulla varhaiskasvattajat voivat toteuttaa leikillistä tiedekasvatusta laadukkaasti ja mahdollisimman helposti. Seppo. Lentävä liitutaulu Oy. Mobiilipohjainen Seppo-alusta on suunniteltu pelillistämään oppimista ja koulutusta. Seppo sopii kaikille luokka-asteille, myös yliopistoihin ja ammatillisiin oppilaitoksiin.
Opettajat voivat luoda Sepolla aktivoivia pelillisiä oppitunteja ja kursseja. Myös monet kirjastot, museot, yhdistykset ja eläintarhat hyödyntävät Seppo-pelillistämisalustaa. Vaikka Seppo on alun perin suunniteltu oppilaitosten käyttöön, nykyisin yhä useammat yritykset pelillistävät henkilöstökoulutuksiaan Seppon avulla. Sepon yritysasiakkaat pelillistävät Sepolla muun muassa rekrytointia, perehdytystä ja erilaisia yrityskoulutuksia sekä tiimipäiviä. Seppo on jokaiselle opettajalle ja kouluttajalle suunniteltu työkalu, jonka avulla minkä tahansa aihepiirin voi muuttaa interaktiiviseksi peliksi. Onnea finalisteille!